Meidän molemmat kissat on tällä hetkellä sellaisia, että niille joudutaan antamaan lääkkeitä. Ja tänään mä näytän, että miten mä annan Mesholle lääkkeen. Mesho syö siis aamuin illoin kapapentiiniä puolikkaan tabletin nivelrikko- ja spondyloosikipuihin. Ja mä annan ton puolikkaan tabletin Easypill, tämmöisen tangon, tahnan, mitä ikinä tuo onkaan, niin semmoisen murusen sisällä. Se on tuollaista muovailuvahan tyylistä asiaa, joka maistuu yleensä kissojen mielestä tosi hyvältä ja sen voi sitten laittaa ton lääkkeen päälle. Mä puolitan sen puolikkaan vielä, eli 1/4 tablettia, että siinä on sitten niinku 2 tuommoista ikään kuin herkkua. Sitten mä annan vielä ihan naksuja siinä mukana. Ja yleensä niitä on niinku 3. Ei sillä ole niinku merkitystä, mutta toi on meidän vakio nyt ainakin. Sillä mä ennaltaehkäisen sen, että ei sitten, jos vahingossa sieltä lääkkeestä tuleekin jotain makuja, niin se ei sitten yhdisty suoraan siihen Easypilliin. Yleensä ne menee tosi hyvin. Mesholle tommonen herkkuhetki.